No niin. Sitten mennään katsoa vähän lahtelaista iltameininkiä. On tiistai päivä. Aika hiljasta on muuten. Hihi. Tyhjät kadut. Yksi auto. Sekin on taksi vaan, joka menee siinä. Niin. Katsellaan vähän, mikä täällä on meininki tiistai-iltana. No on nähty monessa paikoissa nämä samat julisteet. Mut sitten katsotaan ihmisiä, mitkä käy täällä paikoissa. Sairasta. Hihi. Mutta totta. Poltetaan sätkin loppuun eka. Katsotaan eka Lahden katuja. Tuu. Hyvä poska. Ohohoi! Siinä oli pari jatkoa. Tyhjällä näyttää niin kuin aina tiistaisin. Sitten mennään sisään kohta. Nytte. Niin mitäs täällä Lahdessa nyt ilta sujuu tiistai-iltana? Olen palveluksessa, en saa puhua asioista, kerrankin kuulen. Okei. Naisia! Ihan vitusti kannan naisia! Äkkiä! Kaikkien tisteen nuolemaan! Äkkiä! Paruska! Skarja viski! No viski, no viski, no viski! Ravuma! Anteeksi herra! No niin, ollaan täällä baarin sisällä ja tilattiin kolme laissia ja kolme olutta. Kolme laissia maksoi 3 euroa, 3 olutta maksoi. Ei luotto riittänyt. Mutta meillä oli maailman paras baari, Mikko. Katsotaan niitä pizzoja. Britain in the stars. Asemii! Mannerheim hyökkää! Ei, tärkeä!
Kun alikersantti, saatana, nyt saat se seinä vasten! Seinä vasten! Seinä vasten! Seinä vasten! Sieltä se tulee! Varsinkin vittua! Saatana! Ai vittu! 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 Ciao. Bonner Heimonolus.